Se on ihan sama, kunhan sä saisit tätä tuloa. Miten se tekee? Se nuuskii. Ei se mitään. Se on toinen. Huom. Terve! Terve taas. Hei. Katsotko me ei ole reilassa? Onhan ne pujottanut sen. Eiku oo! Hyvä täällä, mutta mitä tuntuu? Kato, kun vetin lentokeinu äsken. Täällä! Se on kukka.